oli hallituksen ensimmäistä vlogia. Minä olen Piirosen Jyrki Joensuusta. Toimin Meoli-hallituksessa STTK sekä media vastaavana. Ja pistimme tällaisen V-login kautta blogin pyörimään, että opiskelijat pystyvät seuraamaan, mitä hallitukselle kuuluu ja miten opiskelu ja opetus eri paikkakunnilla oikein toimii tällä suunnittelulla. Aloitettiin tästä Joensuusta, kun olen media vastaavana itsessä ja kysyin, että otan tämän pallon itselleni ekana käyttöön. Tosissaan, nyt ollaan siellä Joensuun metsätalousinsinöörien Jimpon toimistolla. Suottiin, kun muutettiin tuossa kesäaikana uudelle kampukselle, niin oikein hyvät toimitilat. Suottiin hyvät tilat, vaikka tää on niin pieni oloinen tää Wärtsilän kampus, niin suottiin hyvät tilat pitää kahvitaukoa välitunnilla sekä kokoustamaan kokoustamaan. Sen verran oli vielä tuuri käynyt, että suottiin ihan oma parvekekin tähän. Tää on ne kyllä viimeisen pielen meitä hellinä, kun tällaiset tilat antanneet. Ihan joka ainejärjestelmä tämmösiä meidän kampukselta löytyy. Hyvin on koulu täällä Joensuussa vain alkanut. Ollaan saatu kamat laitettu kohilleen. Itse kun olen toista vuotta nyt opiskelemassa, niin suokurssia ollaan aika paljon käyty. Joka päivä ollaan maastossa oltu ihmisten kurssiin sekä suokurssiin. Puolesta 8-4 nyt kolmas viikko taittaa lähteä kohta käymään hellittämään. Fuksit aloitti tänään maanantaina koulun tuossa. Eli toisessa päivänä he ovat täällä vähän untavikkona olleet niin myökku uudet tilat, mutta hyvinhän on lähtenyt noillakin koulukäyntiin, että kasvien tunnistelua sekä kaikenlaista muuta alakuhuumaa. Tästä blogista voisin sen verran kertoa, että päätimme tosissaan, niin viikonloppuna oli Meolin hallitus, kokoontui tuolla Tallinnan suunnalla ja siellä suunniteltiin erilaisia asioita. Esimerkiksi kevyristeilyäkin vähän suunniteltiin, siitä tulee vielä edessä tietoa. Nyt arkkua liikkaa raata sinne suuntaan. Mutta nousi tämmöinen idea pystyyn, että jokainen hallituksen jäsen pitäisi kuukauden välein niin blogia tai blogia. Ja se pystyttäisiin kertomaan, että miten opiskelu missäkin paikkakunnalla on toiminut, sekä vähän esittelemään lähinnä vaikka ainejärjestöjenkin toimintaa siinä alalla ja tiloja ja miten nyt kukakin omallaan kohdallaan keksii. Että sieltä tuli just tässä idea, koska esimerkiksi Lapin ammattikorkeassa on jonkinlaista porohoitoa, niin Hämeenlinnassa niitä vähän tuskin vähemmän onkin niitä poroja, niin se opetussuunnitelma sen verran eroaa, että voisi vähän saada. Ja toki myös vähän yhtenäisyyttä, että ihmiset vähän sopikalle, että miten mennään eri paikkakunnilla. Ja tässä on nyt tarkoituksena vähän eri vuosiluokiltakin ottaa, että jäsenet pystyy kertomaan myös, miten harjoittelut tai opinnäytetyöt on edistyneet, niin siitä sopii myös opiskelijat vähän vinkin puolesta, että mitenkä sitä itse tulisi hoittaa näitä hommia sitten, kun kohdalleen sattuu. Tällainen tuli tässä mieleen ja laitettiin nyt puheajaksi ainakin pyörimään, että olisi hyvä, jos tulisi kommenttia ja toiveitakin mistä aiheesta tällaista blogia ja vlogia, jotka olisi tehty, niin mielellään varmasti kerrottaankin. Eipähän siinä. Muuten on hyvin tosissaan niin koulut alakana, että kokousteltiin siinä viikonloppuna ja sitten vähän mietiskeltiin, saatiin selville tuosta kesäkissoista, mitkä tullaan nyt muutamisen viikon päästä vähän pidemmällä tähtäimellä.
että minä vähän veikkaan, että Tampere kertoo enemmän, että koska sitten sieltä suunnalta tulla vähän ajankaista blokkiin tai blokkiin, niin kertoo tähän, minkälaista se suunnittelu näiden kisojen kanssa on ollut. Itse olin viime keväänä Joensuun talvikisojen kanssa, niin nyt ollaan järjestelemässä. Ja ei sekään mitään helpointa hommaa ole tosiaan. Varmasti Tampere vähän raottaa sitä arkkua, minkälaista se on siellä kulissien takana se on hommien hoitaminen. Mutta se ei ole ihan vaan sormien napsauttamalla mene nekään hommat. Mutta eipähän siinä, minä tästä lähden itse editoimaan tätä ja laitellaan tässä mahdollisimman nopeita myös me olin nettisivuille näkyvillä. Tosissaan kommentoikkeen ja käyttäkää toiveita ne, mitä haluatte tästä jatko ottaa, niin me kyllä kuunnellaan ja toteutellaan varmastikin sen mukaisesti. Eipähän siinä.